Tervetuloa Verson kevätuutisiin. Neulonta ja virkkaushuuma on vallannut versolaiset. Se, mistä tämä halu neulontaan on tullut, ei ole vielä tiedossa, mutta itse arvelen sitä, että se leviää kuin virus. Arttukin on jo altistunut tälle. En tiedä, että pystymmekö hillitsemään tämän huuman ja että me joudu itse sen uhriksi. Musisojat ovat muuttaneet pois Verson viereisestä vuokratilasta, joka on harmillista, koska emme enää tule kuulemaan satunnaista musisointia, mutta heidän lähdettyään Verso on itse ottanut tämän tilan käyttöön ja tehnyt siitä uuden toimiston. Olemme joutuneet sanomaan hyvästi vanhalle Passitille, ja sen tilalle ollaan ostettu uusi Ford Mondeo. Mondeo voidaan kuvailla monella tavalla, kuten edestä puhtaana, mutta takaa likaisena. Petra on hankkinut uuden koiran. Hänen nimensä on Eppa ja hän on Suomen Lapin koira. Ja hän on 8 viikkoa vanha tätä tehdessäni. Hän tykkää torkkumisesta ja rapsutuksista ja hän on täysin lutusen näköinen. Siinä oli Verson kevätkatsastus. Kiitos kun katsoitte. Ja ensi kertaan. Hetkinen. Voi